J-Vaaran kanssa. Hei. Ja sä et saa nyt katsoa mihin mä menen. Saa. Joo, mä otan tän täältä. What? Mä oon täällä vähän tehnyt odotellessani sua niin vähän juttuja. Kalaverstas. Mutta ne vuoren päälle tulee meidän talo. Missä se sun kalaverstas on? No se tulee tohon. Mä vaan merkitsen. Tuolla kalaverstalla varmaan tarkoitat kalavajaa tai kalavarastoa. Oi mikä se on lokki. Mä en jumiin. Lagi. Kokonaan. Anteeksi tämä lagi. Terveisin Jumala. Nyt mulla ei enää lagi niin paljon. Mä jäin jumiin oikeestolta. Missä? Mä oon täällä tää kalaverstas jutun alla. Okei. Täältä tullaan. Hakkasit sä tosta mun takaa niin semmosen blokkiin? Joo, klikkaa. Hakataan kaikki blokit. Paljon nyt voidaan lähteä tekemään taloa. Joo. Ei oikeesti se koko ajan rampus. Eli tosiaan tää posokoira, siis poso, niin on meistä se taitavampi talonrakentaja. Mun talot on semmosia vaan nopeita hökkeliä. Posokoira tekee aina semmosen kauheen paratiisin meille asuttavaksi. Ethän sitten laita tätä linkkiä Joonalle. Mitä linkkiä? Miksi? Näet se linkki. Mietin vaan. Mä taisin näyttää sulle ihan semmosen mukavan asian. No? Kunhan kiipeät eka tänne. No, kuka nyt kiipee? Häh? Ai niin, mulla on tuolla home tuolla vuoren päällä. Kuka nyt kiipee sinne ylös, kun voi TPAta? Mitä? No niin. Mitä? TPA köptää. Tässä on meillä semmonen upea luonnonilmiö. Onko sä kasvattanut tuon? En ole. Kun mä tulin... Mikä toi on? Kun mä tulin tänne vuoren päälle, mä katsoin, mitä hitsiä tossa on. Älä hakkaa sitä. Se saa tulla meidän nähtävyydeksi. Mikä toi vihreä juttu on? Mikä? No se on iso kaktus. Kaktus? Kaktus on. Anna ruokaa. Ruokaa! Kiitos. Lisää ruokaa! Mulla on 2 nälkäpakkaa. No miksi se sitten hyppii? Jei! No niin. 1 syö rotflessia. Hei, älä mollaa. Mä en mollaa. Molla sit jo. Rotten flessi on hyvä asia. Siitä tulee känni. Eikö totta? Rotten flessistä. Mä en tykkään, niin se on nälkä. Rotten flessistä tulee känni. Eikö tuu, sinne tulee, silloin tulee nälkää. Ei kun känni. Kasvata puita. Ei! Sä kreiffasit! Sä kreiffasit mua. Äläkä sä niin,
rakentelee puita niin tohon meidän. Noniin! Toi Se ei ei... kyllä tuu kasvaan tossa. No. Kerronko miksi? No täällä on kyllä se... Et kun se... Noniin! Nyt se ainakin kasvaa. Mä nyt ei jaksa tehdä meille kartanoa. No älä teekään, siinä menee ikuisuus. Ei kukaan varmaan jaksas. Mä tiedän jo tälle jaksolle hyvän nimen. No. Talo valmiiksi, tai no, talon rakennus. Miten sitä sit kun tää on? Me asutaan kyllä niin hyvässä paikassa. Äkkiä homeen, kun mä tipun. Tuleeko tohon se ovi? Sano, että tulee. Mihin? Tuohon. Sano, että tulee. Missä to? Ei. Heippa. Laittaako se Missä? No, spawnille vahingossa. Hyi. Piti kirjoittaa se, että home eikä home. No niin, Rokki. Kannattaako tehdä talpuusta? Salamo. Hei, miten pystyy salamoimaan, vaikka ei sada? No, voihan salama tulla kirkkaalta taivaaltakin. No niin. Moi. Sä kuolet, jos sä tohon teet Z-homen. Meet homeen, kun tähän tulee lattia. Mä laitatkin ne katsot. Ei kun toi on väliaikainen reitti tosta sun rakennelmasta ulos. Älä luulekaan. Hei! No kun ei tuolla muuten pääsekään. Asiallisesti tahattoon. Mä halun tänne. En tahtois mainostaa niin toista servua, mutta palikkaminessa mä teen aina semmosen kartanon. Mutta onneksi tuolla ihmeen omistajalla ei ole mikään Skype-vakoilulaite. Tai mitä? Muuten. Kyllähän meitä voidaan muustakin pakoilla, kuule. Miten niin? Mitä sä parhaillaan muuten teet? Koneella. Et pelaa Minecraftia niinku... Näitä palikoita sä et saa rikkoa tai muuten se kriippaa. Ai mitä? Näitä palikoita. Kuule, en mä nyt ihan palikota sun tätä lattiaa lähde rikkomaan. Joo kuitenkin. Nyt vaihdetaan lattia cobblestoneen. Hei, mä tohon tehdä tän lattiaa. Ei kun minä. Minä haluan. Minä haluan. Minä haluan tehdä lattia. Mun puille on parempaan käyttöön. No niin, nyt kirjoitetaan set. Me. Isolla set home. Ui. Joo. Kasva. Selvä. Kasva puu. Mä voin käyttää bombilla. Sano vielä kerta se. Älä käytä sitä. Käytän. Eikö tee turhaa? Sano se vielä kerta. Älä bombilla. Mä sanon, että älä bombilla. No, bombillasin jo. Niille sun puilla olisi nyt parempaa käyttöä, että antaisitko sä ne Ei, peliksi? mä en anna niitä. Ei saada taloa valmiiksi koskaan. Au! Nyt kyllä. Tänne nää puut. Yksi vetää suoraan mun pläsille. Se oli oikeesti hauskaa.
paikka. Ei tässä ainakaan. Eipä saa ainakaan tonne taloon ilman, että käytetään homea. Ei ainakaan silloin. Ja Ei ollut mun syy. eikö sulle tule vaan paljon voumia? Eiku siis editoitavaa. Mitä? En tiedä mä. Hihi. Ja mä saanut kaikkia mun kamoja. No mene mun häpeä nurkkaan häpeämään. Kato, Mitä tälle meidän pihalle koko ajan käymässä? kato, mun häpeä nurkka. Voisin sinä poistaa tuossa puun, että me ei saatais tää... Kato mun häpeä nurkka. Mä en poistu täältä. Voisitko sä nyt leikkiä viisasta hetken ja... Niin, En voi. tuossa tyhmässä puussa. En voi. Sitten me ei saada tätä meidän taloa valmiiksi. En voi. En voi. Sitten muuta niin keskeeräiseen taloon. Herra hyvä. En voi. Mä en voi tehdä sulle enää mitään. Istaa. No mä en siltikään poista. Joo. Lälälä. Ja, Kato missä mä oon. Mä oon häpeämässä. Mä häpeän. ja sitten sä voisit häpeässä niin ottaa ton pois, kun tää meidän piha menee hirveän. Mun pitää hävetä. Ei paljon saa. Onks toi tavallinen zombi, mikä mun edessä on? Joo. No hyvä. Sillä mä en olisi halunnut tappaa työläistä zombia. Ne on hyviä tyyppejä, kun ne ei palakaan ole. Noniin, Palaa kiitos. ne. Noniin, mä en poistu täältä mun häpeän nurkasta, kun mun pitää hävetä. Harmi, kun... Kuitenkin tänne kohta spafnaa zombi. Joo, sitten mä autan sut sieltä pois. Et sä saa rikkoa näitä. Taasko on joku zombi tässä? Hämpis. Miksi kaikki aina haluaa mun luokse? Miksi mun video lähti pyörimään? Mitä? Että meidän piha on ruma. Hmm. Se ei oo mun syy. Onpa. Mä häpeän mun nurkassa. Mä häpeän täällä mun nurkassa. Mä tiedän, että sä oot häpeämässä, mutta... Minä häpeän. Minä häpeän. Eikö sä nyt voisi poistaa niitä häpeilyjä ja sitten vähän... Minä häpeän tässä nurkassa. Vähänkö yksi tippu? Ei rapukalla. Vähän nyt raketuttaa. Rake rikki. Kyllä mä tiedän, että sulla on lankaperää. Eikö sä aiot pyytää mua vieläkään poistamaan sitä puuta? No voisit sä kyllä kieltämättä niin poistaa sen .in päälle. Miten? Alle. Huutomerkki alle. Miten? Mä en oo siellä. Miten mä sen voi poistaa? Nyt kun sä oot niin laiska, niin sä pakennit laiskuuttasi. No enhän. Ja sittenhän sä voit tulla reipas poikia ja tulla poistamassa. Mistä lähtien? No varmaan sitten sunnuntaista lähtien. No selvä. Anna mulle eka sun kirves. Ei mulla mitään kirvestä ole. No ei minullakaan, joten minä en voi poistaa sitä. Mä häpeän. Pitääkö muka puut niin poistaa kirveellä? Ai. No pitää. No nyt mä oon mokannut ite aika pahasti. No. Kato kun mä hävitin mun kamat. Jee!